Suurhollolla ajo 2019. Mukaan lähtevät Benjamin Evo, Atupem, Hachigo de Velouve, Run for Royalty, Cameron Evo, Zeus Photo, Lexus Dream, Edward Ale, Ranch Kelly, William Birdland, Top of the World ja Colda Paris. Lähtöauto on liikkeellä ja lähtölinjaan matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään sisältä liukkaasti matkaan yksi Benjamin Evo, mutta kompastuu laukalle. Benjamin Evo laukkaa ja johtoon kiiruttaa 3. Hachigo de Velouve. Toista rataa lähtee etenemään 2. Atupem. Ja Atupem piiloutuu numeron 3. Hachigo de Velouve perään. Toiselle kiertyy 5. Cameron Evo. Hylätään numero 1. Benjamin Evo, Mika Forssyynä pitkä laukka. 7. Lexus Dream kolmanteen sisälle, toiseen ulos. Numero 4. Run for Royalty. Ja Hannu Torvinen suuntaa eteenpäin numeron 9. Ranch Kelly kanssa. Ensimmäistä 500 metriä aikaa 09,5. Ja nyt 9. Ranch Kelly kiertää johtavan rinnalle. Niinpä toisessa ulkona jatkaa 5. Cameron Evo. Kolmannessa ulkona 4. Run for Royalty. Takanaan 8. Edward Ale. 6. Zeus Photo viidennessä ulkona. Ja kun katsotaan sisäradan letkaa eteenpäin, siellä 4. William Birdland, 5. Top of the World ja 12. Colda Paris 6. Suurhollolla ajossa 2019 on 1200 metriä matkaa maaliin ja Jorma Kontion ohjastama numero 3 Hachigo de Velouve johdossa. 1000 metriä aikaan 12.5. Johtava rinnalla jatkaa 9 Ranch Kelly. Keulahevosen nimussa 2 Atupem. Ja toisessa ulkona 5 Cameron Evo. Sisällä 3. 7 Lexus Dream. Jonka rinnalla 4 Run for Royalty. Sisällä 40 William Birdland. 4. ulkona 8 Edward Ale. Ja 11 Top of the World jatkaa sisällä 5. Rinnallaan 6 Zeus Photo. Hännillä 12 Colda Paris. Ja nyt 700 metriä matkaa maaliin. Kärjessä 3 Hachigo de Velouve, takanaan 2 Atupem, 9 Ranch Kelly rinnalla, 3. puolikkaan tempo 14,0. 5 Cameron Evo jatkaa toisessa ulkona ja tästä viimeiset 500 metriä matkaan. 3 Hachigo de Velouve jatkaa johdossa, täysin rinnalla 9 Ranch Kelly, 2 Atupem johtama takana pussissa. Toisessa ulkona kärkkyy 5 Cameron Evo, 3. sisärataa pitkin 7 Lexus Dream saa täyden mahdollisuuden. Loppusuora alkaa. 200 metriä matkaa maaliin. 3 Hachigo de Velouve sisällä tekee uskomatonta suoritusta 9 Ranch Kelly. Ja täältä tulee 5 Cameron Evo, mutta laukkaa kesken voittomatsin. Hachigo de Velouve, Ranch Kelly, 3 Hachigo de Velouve. Viimeiset 500 metriä 07,0.